näyttää pelillistetty oppimiskokemus virtuaalisesti. Tervetuloa herrat! Kiitoksia. Moikka, mun nimi on Jarmo, mä oon Visuonilta. Meillä on standi tuossa ja nyt tässä ihan lyhyesti alussa vaan viittaan tähän Visuoniin ja näytän pari diaa. Katsotaan. Joo, Visuonissa me tehdään tämmöistä 360 virtuaalitodellisuusteknologiaan perustuvaa koulutus- ja perehdytysympäristöä. Eli siihen pystyy kuka tahansa, jopa sairaanhoitajat sairaalassa luomaan perehdytysmateriaalia potilaille tai kollegoille. Ja kyseessä on siis tällainen pilvipalvelu. Ollaan kehitetty tätä nyt tässä. Mä oon itse tehnyt 4-5 vuotta näitä juttuja jo, taustaltani opettaja ja pedagogi siinä mielessä, mutta myös insinööri. Ja lisää tästä pystyy katsoa tuosta meidän standilta. Mutta se, että miksi me tätä tehdään, niin tämä juttu on näin, että ihminen muistaa 80% siitä, mitä hän näkee ja lukee, mutta vaan 20% siitä, mitä hän pelkästään lukee, joten visuaalisuus on tärkeää. Eli mullistetaan tämä web-maailma, web-sisällöt niin, että pistetään kuva pohjalle ja sisällöt siihen päälle. Meillä on hieno tiimi, mä oon tästä tiimistä ylpeä ja me jatketaan tätä duunia tuolla Tampereella Campus-areenalla. Mutta nyt mä annan puheenvuoron Sami Leppäselle koneelle, joka on vähän hyödyntänyt tätä meidän ympäristöä. Kiitoksia. Käynnistetään tämä esitys. Niin. Ole hyvä, Sami. Yes. Kiitoksia Jarmo. Eli esittelen lyhyesti sitten, miten me ollaan hyödynnetty koneella näitä pelillistettyjä oppimiskokemuksia. Meillä on laaja iso programmi ollut, missä me on näitä tutkittu vähän tarkemmin, mutta tänään esitellään nyt sitten yhteistyössä Visuonin kanssa tehty tämmöinen peli meidän kentän asentajille, kunnossapidon kavereille ja miten heitä saataisiin kiinnostumaan nyt sitten digitaalisesta oppimisesta. Pahoittelun, että kalvot on osin englanniksi, mutta varmasti osaatte tulkita nämä helpot lauseet. Eli meidän lähtökohta oli se, että meillä oli tämmöinen New Learning Initiative, missä me haluttiin tutkia ja aktivoida ihan uudenlaisia oppimistapoja osana tämmöistä Future Learning Ecosystem-hanketta. Eli lähdettiin miettimään ihan tosi isossa kuvassa, että miten uudella tavalla innostamme, sitoutamme ja saamme myöskin kaverit, ketkä tyypillisesti ei hyödynnä digitaalisia oppimisympäristöjä, niin saadaan myös heidät sitten innostumaan esimerkiksi mobiililaitteen, älypuhelimen tai tabletin avulla opiskelemaan. Ja nimenomaan meidän kohderyhmä oli kohtuullisen haastava. Tämmöiset kentällä toimivat kunnossapidon asentajat ja teknikot. Ja heille toki tarjotaan siis perinteistä oppimissisältöä ihan koulutusten kautta, materiaalin kautta, mutta nimenomaan nyt haluttiin tämmöisiä intuitiivisia oppimiskokemuksia tarjota myös heille. Ja tässä näkyy alhaalla muutama termi sitten, mitä tässä yhteydessä me pyöriteltiin: pelillisyys, VR-asiat, AR, IR, 360 elementit, mitä nähdään tässä erityisesti, mobiilisuus, visuaalisuus ja tämän kaltaisia asioita. Mennään seuraavaksi tähän demoon. Eli koska olemme siis kunnossapidon kavereille tehnyt, niin pelin pitää toimia kännykässä. Eli tämä tietysti vähän isolla ruudulla näyttää nyt erilaiselta, mutta periaatteessa tämä toimii kaikissa yleisimmin käytössä olevissa päätelaitteissa. Ja se avautuu tämmöisen hissin käyttöliittymän näköisenä. Kuten kunnon peleissä, niin täältä totta kai löytyy pelaajaprofiili ja leaderboardi, mistä pystyy seuraamaan omaa suoritustansa. Mutta sukelletaan mieluummin suoraan tähän itse näkymään, mikä sille pelaajalle avautuu. Eli idea on se, että kunnossapidon, pahoitellut pienestä viimestä, eli idea on tavallaan se, että silloin kun me näitä kunnossapidon kavereita haluttiin opastaa, niin me totta kai järjestettiin heille kunnon koulutukset, miten tätä kunnossapitoa tehdään uudella tavalla. Mutta sen lisäksi haluttiin tarjota heille tämmöinen kertausmahdollisuus oppimispelin avulla, että mitä asioita heidän tulisi muistaa siellä asiakaskäynneillä tehdessään ja ne tarkistaa esimerkiksi hissien kunnossapitoon liittyen. Turvallisuusasiat on meille tosi tärkeitä, eli ensimmäisenä
asettajaa. Joka kerran muistutetaan siitä, että miten on tarpeellista käyttää asianmukaisia turvallisuusvarusteita. Tässä hieman opastetaan myös tämän pelin käyttöä. Mä sivuutan ne nyt nopeasti. Työkalut esitellään myöskin nopeasti. Mutta perusidea tässä pelissä perustuu tämmöiseen hyvin realistisen näköiseen 360-ympäristöön. Eli pelaaja pystyy katselemaan täällä ympärille aivan samalla taamalla, kun hän olisi itse siellä paikan päällä. Tehtävät on tämmöisiä pieniä hotspotteja tähän kuvan päälle laitettuna, mistä päästään sitten tarjoamaan heille erilaisia viestinnällisiä mahdollisuuksia sekä sitten erilaisia kohteita. Tässä tapauksessa opastetaan, että laita huoltotarra nappien päälle, että kukaan ei vahingossa lähde käyttämään tätä laitetta, se on huollossa. Sitten me voidaan tarjota heille erilaisia testikysymyksiä tässä sapinan aikana. Ja sitä mukaan, kun pelissä päästään eteenpäin, niin voidaan avata myöskin uusi näkymä. Nyt hän sai tietyn vaiheen suoritettua, mennään eteenpäin. Ja hyvin helpolla tavalla ikään kuin luodaan tämmöinen visuaalinen näkymä, että ollaan siellä aidossa ympäristössä tarkistamassa. Tässä tapauksessa esimerkiksi hisipaaluja, näyttöpaneeleita. Erinäköisiä muita asioita saa tuolta tarkistettua. Ja jälleen kerran tulee sitten tämmöinen kysymys. Ja tällä tavalla me ei tietenkään opeteta näitä kavereita, että miten pultteja kiristellään, vaan nimenomaan nämä tarkistuskohteet, mitkä tällä tavalla kerrotaan, että tässä huoltomoodulissa, tässä kunnossapitomoodulissa sinun pitää katsella tällaisia asioita. Koska nämä huoltokäynnit on erilaisia, jokaisessa näissä ei ole samoja asioita. Ja punainen väri indikoi sitten sitä, että antaa väärän vastauksen, vihreä väri antaa oikean vastauksen. Eli myöskin palautetta tarjoillaan. Ja osa ideasta perustuu tietenkin siihen, että me tarjoillaan myöskin työkalujen käyttöön liittyvää opastusta. Täällä aukeaa pieni työkaluvalikko, josta pääsee sitten eteenpäin. Eli tämän tyyppisesti hyvin realistisen näköinen ympäristö, ja tämä on saanut valtavan hyvää palautetta. Asentajat ovat tykänneet tästä, se on ollut heistä helppokäyttöinen, he on kokenut sen erittäin mielekkääksi tavaksi opiskella. Se on riittävän tuttu ja turvallinen ympäristö, missä he päivittäin tekee töitä, jolloin se tarjoaa myöskin turvallisen ympäristön opetella vähän uusia asioita. No ihan lyhykäisesti, mitä me oppimme tästä hankkeesta. Palaute on ollut hurjan hyvää, eli suora lainaus Stone Age to Space Age oli näiden kaverien kommentti, että saatiin jotain todella uutta. Sitoutumista, hauskuutta tähän oppimistapahtumaan. Mutta sitten kun näitä meidän pelillisiä asioita on esitelty myös sitten eri sidosryhmille, asiakkaille ja sijoittajille, ehkä tuleville työntekijöille, niin me ollaan huomattu, että tämä ei olekaan pelkkä sisäisen koulutuksen asia, vaan tämä yllättäen kiinnostaa niin kuin meille rekrytoitavia ihmisiä, tämä kiinnostaa asiakkaita ja sijoittajia ja yhtä lailla. Eli uudet innovaatiot, uudet oppimiskokemukset itse asiassa näyttää niin, että koko yritys saadaan näyttämään yllättävän hyvässä alussa. Kiitos. Mahtavaa. Tosi kiinnostavaa. Ja kyllä mä heti yllätyin, kun sanoit, että kuva pohjalla, niin että se on tämmöinen virtuaalinen 360. Kyllä olipas hyvä. Hei, yksi kysymys tuli mieleen, että hei, ensin teiltä. Onko teille kysymyksiä? Loistavaa! Mä olin aivan varma, että ei tuu, niin nyt oli mahtavaa. Joo, varmaan on. Miten te väkkäätte näitä tietoja? Mitä tietoja te keräätte tästä? Miten te hyödynnätte tästä jatkossa henkilöstön kehittämiseen ja oppimissuunnitelmiin, tämän tyyppiseen? Minkälaista raportointia tästä käytetään? Joo. No peli kerää tietysti normaalit suoritustiedot ja siitä, että minkälaisia pisteitä, eli hyvin henkilö on osannut polun kulkea läpi. Vaikka tämä on ikään kuin ulkoisessa ympäristössä oleva peli, niin siirretään täältä sitten meidän LMS-järjestelmään kaikki suoritustiedot. Ja tietenkin sitä pystytään opastamaan kunnossapidon henkilöitä sitten, että onko he suorittanut tarpeellisen oppimispolun, mitä liittyy nyt tässä tapauksessa esimerkiksi uuden kunnossapidon menetelmän käyttöönottoon liittyen. Eli kyllä tämä on integroitu hyvin tiiviisti osaksi sitä kokonaista oppimispolua.
Mahtavaa. No mä kysyn vielä, hei, onko tää kuinka vaikea saada itselle? Kuinka iso juttu tämmönen on saada oma organisaatio? Kysymyksessä on siis pilvipalvelu, SaaS-palvelu. Tarkoittaa sitä, että siinä on kuukausimaksun periaatteella käytön mukaan ja se on tilaus meille, niin sen saa itselleen käyttöön ja siinä on helppo uploadata tosiaan, eli lisätä näitä sisältöjä. Eli ihan jopa niin kuin sanoin, sairaanhoitajat sairaalassa voivat tehdä kollegoille näitä sisältöjä. Joo, että kaikille ei tarvitse olla hissiä. Ei suinkaan. Hei, kiitetään vielä kovasti herroja ja isojen uploadien kerran.